Joo, se on tällä, niin tota... Pitää se potturadio tuossa pitti, niin tota niin... Siinä kun ensi lauantaina, jos sinne Kajaan, niin... Ensi lauantaina, kun se Kajaanissa käy, niin sillä on vähän muitakin juttuja, niin... Sitten ensi lauantaina se voi olla varmuudella, että minä en pidä. Niin piettää nyt, niin... Nyt pari. Ihan sillä nyt ottais ihan niinku... Ihan sillä hissusti. Pari. Ei liioitella nyt. Kuitenkaan. Ja näin. No mutta kuiten niin. Ja. Mutta ei tässä tämä kummasempo. Ja tuosko ne nuo linnut naipitu. No niin, ne tekee. Oi vittu ja vittu. Tai kun vaan sitten ketkä kuuntelee, niin kuuntelemaan ja ketkä ei kuuntele, niin tota, ostaa sitten vaikka pullon punaviiniä ja laittaa hammeen pieleen ja katsoo sisustusohjelmia. Että. Ihanpa tuo on samaa mulle. Mutta kuiten niin, Potturadio 9 ja näihin kuviin ja näihin iloisiin tunnelmiin. Hei hei!